No niin, tervetuloa tässä Minecraft Hunger Gamesin pariin ja olen nyt eri servulla, että se näkyy chestejä listaa 50 tässä mapissa. Ja olen sitten yhden tyypin kanssa samalla puolella. Ja se tyyppi on tuossa vieressä ja tästä peli lähtee käyntiin. Ja arkuille, siellä on kivimiekka ja armoreita, joo, armorit päälle, nyt lähti hyvin. Nyt lähti, oi silläkin on kivimiekka ja chain armoreita, oi, kuole. Joo, siitä tuli armorit, hyvä. Oo, helttiä meni hieman, toivottavasti kukaan ei nyt käy päälle, syödään kalakin. Tuo aika kai päälle. Mennään tänne. No, mitäs täällä tapahtuu? No joo, mennään tänne vaan. Minnekään se mun kaveri meni? Sen piti olla minun kanssa tiimissä, mutta se juoksi jonnekin, ei se ole kai vielä kuollutkaan, mutta mennään me ehtimään tänne linnaan tavaroita. Ender Pearlkin saatiin. Sitä voi käyttää pakenemiseen sitten. Täällä ei täällä ole mitään. Tuolla juoksi joku. Siellä se on. Pitää tehdä yllätyshyökkäys. Kimpoon! Eikö hetkinen. Sori. Tuo olikin se minun puolella oleva tyyppi. Sori. My bad. Oi, tässä on botioni. Näistä kun lyöpin, niin nää itemit tulee tähän. Jotkut estää älyä näillä servuilla. Oliko tuolla bootsit? Ei. Joo. Let's go. Ashy Jane on minun puolella. Tässä. Annetaan sillekin kivimiekka, varustetaan. Annetaan sille varusteita, kun se on kerta meidän puolella tässä nytten alussa tiimissä olla. Tekee enemmän damagea. It makes more damage. Joo, let's go. Come. No niin, ketäs täällä vielä on? Ja survivalia tulee sitten myös. Kahtoo sitten milloin tulee. Luultavasti huomenna tulee, kun kerkien tehdä sitä huomenna. Ja nyt sieltä tulee muuten porukkaa. There. Siellä on piippoleita. Ja siinä pitää auttaa kaveria hieman tästä. Oi, ja sillä oli muuten ruokaa kuin ruttoa. Täältä saa pisteitä, kun tappaa. Siinä on puutsi. Nyt on täyt. Lingerie armorit. Annetaan tuollekin tuossa chestplate. Ja. Tuolla näkyy nuo top 3 pakas, ne on, tarkoittaa tällä servulla, että eniten tappoja saaneet pelaajat tässä pelissä. The Chairman johtaa ilmeisesti Vincentin kanssa, mutta sillä ei ole väliä, sillä voittohan tässä ratkaisee, eikä tappojen määrät. 6 pelaajaa jäljellä. Missäköhän ne muut lienee? Mennään. Jaksa heittopistettä laittaa nytten täällä. Hieno mappi. Täällä on tämmösiä erilaisia biomeja tavallaan. Mitäköhän tuo omaa nyt hommaa, joku se seuratakka. Erilaisia biomeja, kuten sienibiomeja. Tässä chestissä ei ole mitään. Ei. Sinne varmaan laitetaan kyllä mitään omia. Ja tuo Ashi tekee tässä. Silläkin on Ender Pearl. Se rupeaa ruokaa hankkimaan. Minulla sitä ihan tarpeeksi. Jaa. Ja no eri värisenä näkyy nimet, koska ne on tälle servulle jonkun pienen lahjoituksen tehnyt. Eli tämä Ashikin on jonkun pienen lahjoituksen tälle serverille ilmeisesti tehnyt. Ja vihreänä näkyvät ne pelaajat, jotka eivät ole tehneet lahjoitusta, kuten minä, kun vasta tulin tänne servulle kokeilemaan Hunger Gamesia tällä servulla. Nyt sillä on ihan tuolla lihaakin mukana. Tuo oma syö lihaa raakana, niin kuin tosi miehet sen tekevät. Ja. Tulees nyt.
minullakin on vähän raakaa ja yksennettyä lihaa. Mennäänpäs tänne tsekkaamaan, mitä täällä tapahtuu. Nämä 5 pelaajaa. Deathmatch alkaa muistaakseni, kun on 4 pelaajaa tai vähemmän pelissä enää jäljellä. Joten nyt on 5 enää, ennen kuin yksi kuolee, niin sittenhän se pelissä alkaa deathmatch. Ja sitten erotellaan jyvät akanoista, kuten on sanonta. Mitäs täällä chestissä on? Se on tyhjä. Tällä parkouria näiden paikkojen välillä, että pääsee chestille. Älä kuole nyt. Don't die. Kyllä nyt menen riskaamaan sinne. Kuten näet, täällä on näitä gappeja eli välejä. Mutta jos haluaa toiselle saarelle päästä alussa, niin melkein parkourit pitää vetää, että sitten se Ender Pearl käyttää. Ja nyt. Kaveri sanoi, että let's kill, eli tapetaan ihmisiä. Joku ihmettelee, missä on sika. Ja sitten minä ihmettelen, että mikä penteleen sika. Se kysyy tiimiä. No, thank you. Ei, kiitos, me olemme jo täällä tiimissä. En näe ketään, can't see anyone. Täällä on tämmönen, mikä... Onko täällä tämmönen joku majavaski niin vai mikä tuolla on? Vai onko se joku Star Wars, joku Chewbacca? Nyt se sanoo noille EB Creeperille. Ai, ja täällä on EB Creeperille, että eihän tämä nyt kenenkään kanssa tiimissä ole, tämä on yksin. Älä nyt Vincent paskaa puhu, sillä täällähän se sinun kaverisi on. Minne se nyt hävisi? Ai, se oli siellä, minne se hävisi vähäksi aikaa. Se kaverikin tulee auttamaan, antaa sen kaveri hoitaa sen loput siitä. Hoja kapas, niin on niin kaveri, hoijas nyt sen loput. No sitä pitää auttaa, se kuolee vielä tonne, näin. No niin, ja nyt deathmatch alkaa 1 minuutin sisällä, käytettiin tuo health potion, niin kun ei regeneroi tällä servulla kovin nopeasti, ainakaan minun mielestäni, joten kyllä se nyt aika nopeasti, mutta kuitenkin, jos on vain yksi hartti, niin ei se oikein nyt kerkeä regeneroida välttämättä tarpeeksi. I am, you are a packing. Ok. Voitetaan. Tuo on lauseessa ollut kyllä äsken kyllä mitään järkeä, että Mutta yritetään, tarkoitus olisi siis nyt tuon kaverin kanssa pysyä hengissä, että me oltaisiin 2 viimeistä jäljellä ja sitten otetaan reilu fightti. Niinhän se yleensä tehdään, jos tiimissä ollaan, ellei sitten selkään puukoteta, jota aika monet kyllä tekevät, siksi en yleensä tiimissä ole, mutta tämä tyyppi nyt halusi ihan välttämättä olla tiimissä, jotenpa olkoon saa nyt tämän kerran ja nyt deathmatch alkaa ja good luck! Ja Asenor muuten, ai saakeli, mikä te otti tämän? Asenord on muuten yksi, se tiimikaveri kuoli ilmeisesti. Ja muut on tuolla toisella saarekkeellä. Miksi penteleessä minut tänne laitettiin? Ei, nyt se minun kaveri kuoli sille Asenordille. Miksi minut tänne laitettiin? Että se nyt oikein meillä on mitään järkeä, tästä tullut mitään, kun minä jouduin eri saarekkeelle. Nyt tästä tuonne pitäisi päästä sillä kohtalaisen hyvät armorit, niin kuin minullakin. Mennään sen ja tästäkin vielä hyppy. Ja täällä se luuttaa. Ja nyt se huomaa, nyt se ottaa damakeaa. Yes. Se juoksee karun. Nyt sillä on luultavasti jotain 2,5 harttia. Eli se kuolee kyllä melkein yhteen iskuun. Että... Se juoksee ympyrää. Tästä tullaan vastaan. No ei jo osu mitään ihmettä. Ei voi olla mahdollista. No, come on. Tuolla on kyllä niin extreme luck nyt, että huhuh. Ja eikö vieläkään osu? Mitä ihmettä? Nyt se menee jonnekin. Mitä se tekee? Se tippuu alas! Jees, se oli tämmönen. Hunger Games, bye bye. Pidä hauska siellä ja minulla oli eniten tappoja myös 4. Ja minä voitin. Good game. Kiitos kun katsoitte, katsojat. Ja se on seuraavan kertaan. Se on moro.